No niin, mahtavaa. Tervehdys vaan YouTube-kansansa ja ilmeisesti yleisesti nyt taas tulee pitkästä aikaa videota. On ollut vähän Airsoft-sivulla, kun on ollut personal life ja koulua ja tällaista muuta jännää, mutta nyt tulee jotain oikein jännää oikeasti. Elikkäs, kuten kaikki tietää, HPA-puoli on ollut erittäin kovalla, tai nostanut niin kovasti suosiotaan viimeiset parisen vuotta, varsinkin täällä Suomessa, että Wolverinen tuotteet on ollut erittäin suosittuja. Ja nyt olisi niinku kirjaimellisesti jotain vähän erilaista HPA-vehjettä tai näytillä. Mutta ei mitään, aloitetaan sillä, että avataan tämä mystinen paketti. No niin, elikkäs Venäjältä tämä HPA-koneisto kyseessä ja täysin mekaaninen vehje. Nimi kulkee Medved HPA-system, tai ainakin sillä se löytyy huomattavasti enemmän infoa, mutta 99% niistä on puhdasti Venäjää, jotenka nyt olemme päättäneet tehdä tästä versiosta suomenkielisen esittelyvideo, ja tää on tämmönen moniosainen video tulee olemaan. Eli tämä ensimmäinen osa on yleistä esittelyä ja unboxausvideo. Lähdetään katsoa tätä nyt vähän eteenpäin, eli mitä paketista löytyi, on itse koneisto. Ja tää koneisto itsessään on versio 2 ja 3 gearboxille yhteen sopiva. Eipä siinä koneisto vähän sivuu. Mukana paketissa tulee 4 millin, oletettavasti 4 millin makroletku kyllä. Ja sitten perus HPA-pulloliitin. Sitten mukana tulee versio 2 suunniteltu tämä bufferituupin ruuvin vastakappale ja O-rengas varasarja. Ei paha silleen, että tulee vakiona pararenkaat. Kun taas esimerkiksi Minecraftille ne pitää ostaa, vaikkei ne nyt kalliita ole. O-renkaitahan saa paketillisen ja ihan naurettavan määrän ihan vaikka K-raudasta. Mutta yleisesti niin kuin hyvä lähtökohta. Siinä on paketti kirjaimellisesti. Hyvä, laittaa se sivuun. Eli kuten sanottu, niin tässä osassa sitten käydään tätä Medved HPA-systeemiä vähän diipimmin läpi, että mitä tää on ja mitä ominaisuuksia tää kätkee sisälleen. Pidemmittä puheitta aloitetaan niin kuin tältä ulkopuolelta. Eli tässä näin on 4 mm makroliitäntä. Se menee ihan noin. Nyt sulla on letku kiinni siinä. Ja tässä näin on liipasin mekanismi. Toimii siten, että ainakin versio 3 aseen liipasin systeemi ottaa kiinni tähän. Ja kun sitä painaa, niin se laukaisee täältä. Sitten vapauttaa ilmaa ja se menee kammioon ja kuulo lähtee ulos. Hyvin yksinkertainen. Mikä mielenkiintoista tässä on, ottaa ilmaa, siellä on nyt suurin piirtein taas 80 ps vähän alle, ripsat. Mutta joo, ilmaa tuli. Tää suutin, kuten näitte, niin, tai ehkä huomasitte, niin meni eteenpäin, eli kun ilma lähtee pois, se on ihan taka-asennossa, kun se on, ilma on siis kammiossa, menee eteen, eli toisin sanoen tämä on closed bolt-systeemi. Aivan loistava mekanismi itsessään. Mutta sitten tässä liipasimessa on vielä hienosäätösysteemi. Täällä näin on pieni reikä, toivottavasti näette oletettavasti. Ja siellä on 6-koloruuvi. Erittäin pieni sellainen kylläkin. Niin sitä säädettäessä, sillä voi säätää korkeutta, hienosäätää sen, että kun sä painat liipasinta, että se on just sopivan tavallaan snap, kireä. Ja että siinä voi käydä silleen, että jos se on liian löysä, niin jos se painallus on liian löysä, että se liipasin vaan painaa ja se ei mene edes läheskään pohjaan, niin siinä voi käydä tälleen. Eli se voi vuotamaan täältä näin.
tää on vähän tämmönen design flowi, mutta kyllä ton asian kanssa voi elää, koska näin se ei silleen niin kuin vaikuta. Ja koska sit kun sulla on vielä siinä itse liipasin, niin se antaa enemmän, se on helpompi antaa sitä voimaa siihen, eli se ei sitten vaikuta. Mitään dwelli-asetuksia tai mitään FCU-akkujuttua ei tarvitse, täysin mekaaninen, aivan loistava siinä mielessä. Itse valmistaja on maininnut, että tämä on niinku ihan V2, V3 gearboxille suunniteltu yksilö. Eli jos sulla on vain gearbox 2 ja 3 kuoret, niin sä voit vaihtaa tätä systeemiä ihan on the go. Eli sen lisäksi kyseisellä valmistajalla on myös muun muassa Symon SVDn, eli Reelswordin kopioon oleva samanlainen koneisto, eli toisin sanoen on erittäin helppoa saada Symon tai Reelswordin SVDstä HPA-toimintainen vehje. Elikkä siis, taas avaa tätä. Eli tää on hyvin yksinkertainen, periaatteessa hyvin työkaluton pika-avaus. Eli tää avautuu tästä suhteellisen tiukka vehje, niin avautuu tästä näin kääntämällä, tai siis kiertämällä ihan perus myönteen vastapäivää. Ja se on 2 osassa. Noin, suutin tuli sieltä. Ja sitten 3 osassa suutin puoli ja sitten vielä tämmönen. Siinä on niinku basically koko koneisto itsessään, että miten se toimii. Valmistaja suosittelee erittäin korkealaatuista rasvaa, silikonirasvaa. Esimerkiksi sitä saa, toi Guntex saa, mitä käytetään melkein kaikissa HPA-vehkeissä tai suositellaan käyttävän, niin se on erittäin hyvä esimerkillistä ainetta. Se, mikä vielä unohtui sanoa, on tästä suuttimesta, että tässä on niinku erittäin suuri sisähalkaisija, joka tarkoittaa sitä periaatteessa, että sulla voi olla pienemmät paineet, mutta sitten saat tehoa enemmän. Ja itse suutin on hyvin lähellä Polarstar Fusion Enginein designia, että pienillä eroavaisuuksilla, mutta hyvin, hyvin samanlaisia. Tässä on esimerkiksi FE:n G36 Black-versio, mutta sillä on ideana ollut se, että saadaan mahdollisimman pienet toimintapaineet ja mahdollisimman iso teho hyöty. Tämä myös tarkoittaa sitä, että ase on myös hiljaisempi. Ainakin mitä nyt itse näin ulkoisesti kokeilut, tää on ollut siis tosissaan mulla ihan hyvin vähän aikaa, niin paineita siellähän on nyt suurin piirtein 80, toivon mukaan näette. Ja toiminteet, mulla on tällä hetkellä tässä tosiaan tää Wolverine Storm-regulaattori, joka on erittäin hyvä, varsinkin automaattivehkeissä. Ja ei mitään niinku ongelmaa, vähän kova ääninen ja tälleen näin. Mutta niin, se on vähän 80 toimii erittäin hyvin, kun Minecraftilla taas esimerkiksi on se ongelma, että 80p siitä ei ehkä enää riitä, että siinä käy se, että suutin ei jaksa mennä taakse enää kunnolla tai tarpeeksi nopeasti, että sä et voi vetää hirveätä ehkä tälleen niinku yksittäisiä laukauksia vetää, mutta sä et voi mitään nopeata semitystä vetää. Nopeata se kertatulta, niin se on vähän ongelma. Ja mikä siinä taas ongelma, kun Minecraft itsessään on jo erittäin tehokas laite, niin 100 ps siitä tietyn pituisella, tietyn niinku, vaikka esimerkiksi 603 tarkkuuspiipulla, niin voi aiheuttaa aikamoisia teholuokkia jo tosi nopeasti. Ja nyt kokeillaan sitä, että mihin asti toi toimii tuo vehje periaatteessa tällainen ulkopuolisesti. Katsotaan sitä vielä uudestaan sitten, kun se on jossain asiassa kiinni. Eli on nyt alle 80, aletaan laskemaan se, että vedetään ihan rutkasti vaan. Katsotaan pari kertaa. Okei, nyt tipahti. Se on suurin piirtein 50 kohdilla, vähän 55-60 periaatteessa, niin ei vaikuttaisi olla mitään vikaa, tai niinku ongelmaa, että taas.
vaikuttaa toimivan oikein hyvin. Otetaan vähän kiristää vähän vielä lisää. Joo. Katsotaan. Joo, ei niinku... Ei vaikuttaisi olevan mitään vikaa, niinku, että paineet on vielä vähän lähempänä. Mä kiristäis vaikka ihan... Se on kuristettu periaatteessa. Katsotaan. Se on nyt niinku 40. Ja kuten näkyy, niin itse regulaattori vetää vähän hitaammin jo. Vähän avataan. Joo, ei se regulaattori itse kuristuu vaan. Mut joo, periaatteessa kuulostaa vähän heikolta. Että se on hiljainen, tosi hiljainen. Mutta sitten kuulostaa, että se ei anna kumminkaan ihan ehkä niitä kunnollisia painot, mutta tätä pitää kokeilla sitten ihan niin kuin, että kun se on aseessa kiinni, että mitä se kronottaa. Henkilökohtaisesti tällä hetkellä ei ole tietoa, että mitä se voi kronottaa esimerkiksi 100 PSI:llä, 0,2 tai 0,3. Mutta se selvitetään kyllä seuraavissa osissa.